aivan San Miguel Espanjasta. Mä luulen, että sieltä voi olla hyvä aloittaa tää virallinen imailukierros. Hyvä. Seuraavaksi. Mitä ilmeisimmin tää kuitenkin yritetään ukottaa jengiä silleen, että kaadetaan vajait tuoppeja muka maistiaiset, mut kuka tahansa itseä kunnioittava keijoimailijahan tietää, että Keijo saa kaiken irti vasta, kun on juonut täyden tuopin, tai itse asiassa muutaman. Mutta mennäänpä kyselemään nyt, mitä noi osaa tuolla San Miguel mestoa. Mutta heidän kanssa on vielä illan päälle, että jäljellä. Alueellisesta keijovisioista päivää. Me haluttais maistaa vähän San Miguel olutta. San Miguel olutta, joo. Eli täältä löytyy meidän Especial. Eli se on se tuttu tuote, mitä saa aina aurinkorannoilla ja löytyy myöskin sitten Suomesta useammasta paikasta. No, voidaanko maistaa? Voidaanko maistaa? Onhan multa lappu kyllä tuolla, mut. Lasia mä kysyin. Ei mitään laseja, ei mitään laseja. Kiitän. Maku on pitkälti sama kuin viime kesänä Benidormissa. Eli vaikka tää onkin tätä import-tuotetta, niin selvästikin samojen kaverien panemaa. Osaatko kertoa tämän oluen panoprosessista mitään? Et eroaa sitä jollain tavalla kenties Karjalasta? Karjalasta? No itse asiassa en uskon, että eroaa varmasti. Osaatko kertoa millä tavoin? Lähinnä siinä, että hyvin pitkälti täysin maltaista valmistettua olutta. Eli he eivät halua lisäillä sinne pahemmin mitään muita makuaineita, vaan se on nimenomaan maltaista olutta. No pidätkö itse tästä oluesta? Pidän. Voin sanoa ihan rehellisesti. Kuitenkin oluen juoja, etkä sorru siideriin ikinä. Sorrun kyllä siideriin, myönnän sen. On useimmiten juon siideriä, että en ole niinkään suuri oluen ystävä. Tykkään maistella, tykkään mauista, mutta en pysty juomaan sitä litrakaupalla. Kiitän. Nyt kokeillaan vielä, mitä Juhani sanoo. Tässä olisi tämä imailu. Jos tyyppaat sitä ja sitten ilmoittelet, että mitä siinä on. Perus San Miguel. Olette aivan oikeassa tässä asiassa. No niin. Saataiskohan Juhanille vielä pullo, niin voidaan mennä tuohon tsiigailemaan tunnelmaan. Ai, hyvä juttu. No mitä mieltä te olette San Miguelistä? Erittäin hyvä. Varsinkin tämä nuutunummi. Erittäin hyvä. Tumma, tarpeeksi maaltainen ja sopivan vahva vielä. Entäs tämä humalatila, mikä tästä aiheutuu? Onko tämä parempi kuin kenties näissä kotimaisissa mallasjuomissa? Humalatila? Me emme ole koskaan humalassa. Sä et ole koskaan humalassa? Ei ikinä. Sääli. Kiitämme. Kuppi on menossa. Vasta toinen tässä. Vasta vähän myöhässä tullut tänään. Aivan. Tässä tämä tankkaustunti kestää tuohon 4 asti, eli nyt kannattaa aika pottiin ruveta juomaan. Mitä eri olutmerkkejä täältä maistaa täällä? Joo. Hyvä kysymys. Täällä on niin paljon tarjolla, että ei tilanteen mukaan, mitä vastaan tulee, niin uusia makuja. No, onko mitään hyviä uusia tuttavuuksia tullut tehtyä tänään? No, ei ole vielä. Että mä oon vähän aikaa ollut vasta, niin täytyy katsoa. Mutta periaatteella, että sitä mitä on, sitä vedetään. No, kyllä niin kuin oluen ystävä olen, että niin kuin, mä haen just täällä jotain vähän niin kuin erikoisempaa. Että. Kiitän. Ja mä tulin juomaan tänne bissat. No mitä, ei suostunut tohon nauhalle toi Prämpätommi, mut selvästikin tänne on kaikki keijoimailijat kokoontunut vessasta Keravalle. Et vittu. Täällä voidaan odottaa näitä ilmoitteluita useampaakin otteeseen sille ihmisiltä. Ai.
Mitä sä voit kertoa meille tästä Beamish-oluesta? Hän kertoo kaikkien parhaiten tässä. Voikohan jututtaa hieman? Kaikkeen tähän taustaan perustuu se, että päivää. Mitä sä voisit kertoa meille tästä Beamish-oluesta? Beamish-olut on pintahiiva-olut, Irlannissa valmistettu, niin sanottu stautti. Hyvin kevyt ja rusinamainen, 4,2% alkoholia. Erittäin hyvä olut. No jos verrataan esimerkiksi Guinnessiin, tämähän on Beamish, ei kai valmisteta missään muualla kuin Irlannissa. Että Guinness on enemmän tällainen levitys. Jos verrataan näitä, niin kumpi teidän mielestänne on parempaa? Beamish, huomattavasti parempi. Tai no, tietysti näähän on makuasioita, mistä ei voi kiistellä. Guinness ja Beamish on, vaikka kummatkin on stautteja, ne on aivan erilaisia tuotteita. Beamish on huomattavasti kevyempi tuote. Sanotaanko helpompi juoda ja näin poispäin, mutta mun mielestä se ei ole oikein sanoa, että kumpi on parempi tai huonompi. Ne on niin eri tuotteita. No sit jos puhutaan vähän näistä stautin käyttöominaisuuksista. Monet ihmiset valittaa, että stauttia voi kenties juoda lasillisen tai kaksi illassa, että jos sitä rupeaa kippaa enemmän, niin tulee vatsa kipeäksi tai vähän rupeaa päätä pyörryttämään. Onko näissä puheissa mitään perää? No, jos tarpeeksi juo, niin päätä varmaan rupeaa pyörryttää, mutta kyllä mun mielestä Beamista ainakin voi juoda aika paljon. Ei tule mitään pahaa oloa. Mikä on ennätys per yksi ilta? Se on salaisuus. Kiitän. Niin ja se voidaan vielä näistä irlantilaisista ilmoittaa, että ainakin tuossa niinku näytä niinku sample-kuopin kannalta, niin voidaan katsoa, että espanjalaiset on huomattavasti anteliaampia. Sieltä saatiin kaksi pulloa, tuolta vajaa half pintti. Elikkä jos haluat Keijoa lähteä imailemaan meidän ihmees Benidormiin ja aurinkorannikoille mieluummin kuin Irlantiin. Päivää. Mites olut festarit on lähtenyt liikenteessä? No festarit on mennyt oikein hyviä nyt varsinkin näiden ammattilaisten aikaan, niin täällä on niin hyviä kysymyksiä tullut näin esittelijöille. No mitäs hyviä kysymyksiä teiltä on kysytty? No lähinnä, että siidereiden osalta, että mikä on sokerikertoimia ja luonnollisesti porteri, joka voitti äsken, niin sen koostumuksesta. No, jos saa sellaisen eettisen kysymyksen kysyä, mitä siidereillä on tekemistä olutfestivaalin kanssa? No siiderihan on osalta tämän päivän ravintolakulttuuria ja luonnollisesti vähittäiskauppa, joka nousee koko ajan myynti, niin siideri on yhtä hyvä nautintoaine kuin olut. No nyt ei tässä ole kysymys mistään salakavalasta product placementista, eli tuodaan olutfestarien varjolla uusia tuotteita näytille ihmisille, jotka on näistä imailuista kiinnostunut. No ei varmasti, onhan täällä viskiäkin yhtä lailla, se on sivutuote oluelle, ja niin sun pitää kysyä sitä järjestäjiltä, kun ottavat siiderit mukaan. Mistä täällä on viskiä? Viskiä on tossa noin. No, me lähdetäänkin viskiständille katsomaan nyt, että mikä siellä on meininki. Nimittäin tämän suuntaista product placementia meidän toimitus ei ainakaan vastusta. Siideristä ei nyt niin paljon perusteta, mutta hyvää festivaalia. Samoin kiitos.